Kai se on hetkinen, niin eihän me nyt kahvia sit keitettykään. Vai keitettiinkö me sitten, mikäs tää tällainen värkki on? Tämähän on kivan näköinen värkki. Onks täällä niinku, toihan lähtee päälle. Mulla nimittäin lähtee kohta niinku pyykit, kun nää astiat peseytymään. Kun mulle tulee vieraita, niin pitää saada puhtaita noita astiat. Mahtuuko se sinne? Mahtuuhan se sinne hyvin. Niin mulla on vähän tässä nyt rojetsuunia. Mä löysin muuten tota, mä näytän kohta teille mitä mä löysin. Mutta tää on hieno värkki tämä. Tää on huuhtelua vailla kylläkin tosin. Tää on 70-luvun kahvin keiti ihmiset. Tää on ihan, toimii edelleen. Vähän se on hidas kyllä, mutta on se ihan puhas muuten. Huuhtelua vailla. Kyllä se jotain, mä en käytä siis tätä keitintä. Mä vähän säälin tätä keitintä ihan sen takia, että tota, näitä ei ensinnäkään enää taho mistään saada. Se on mulla tossa ollut toi keitin. Sen muuten huomaa, kun tää on sitä vanhan ajan liiton tekoa. Onkohan siellä kuinka paljon pölyä, kun ei tosiaan tätä ei tuu käytetty. Eiks tässä ei oo muuten... Tässä ei oo mittaa. Millä mä tiedän kuinka paljon täällä on tätä kahvia? Onks täällä joku mitta jossain? Tossa on mitta. 654 laitetaan sinne. Se on tässä pannussa tää. Se on niinku tossa. Nyt siinä on 4 kuppia. Hyvä. Meinas mennä tonne mokkamasteriin. Laitetaan se tonne ja tohon laitetaan nyt sit pois tonkin huuhkata. Tätä ei oo tosiaan varma. Milloinhan mä oon viimeksi täällä keitellyt kahvia? Siitä on oikeesti kuulkaas ihmiset aikaa. Filahtiks tuolla jonkunnäköinen seteri? Ja mä näin vaan näkyy. Mä oon niin köyhä, että mulla jo näkyy noi setelit hilluu tuolla silmissä. Tää se on oikeesti huolestuttavaa. Tää on nyt sitten taas nää suodatinpussit varmaan vähän liian isoja tähän, mutta ei se mitään haittaa. Mä yritän. Mun pitäis löytää vielä tota tiskirätti jollain. Mun pitäis vähän päästä pyyhkimään tota likoja pois. Mä testaan muuten. Mulla on tässä nyt semmonen testi menossa, että pystyks mä 2, 4, 6, 8 mä tykkään laittaa tälleen. Laitetaan vähän vahvemmat plöröt tulemaan, niin meillä olisi niinku silleen hyvät plöröt. Tuollakin on jotain. Puhalletaan vähän. Tää pitäisi saada tosi puhtaaksi. Jotain siinä on tippunut. Kun ei näitä tule käytettyä, niin nää nyt on tällaista. Nyt sitten, nyt käytetään. Sen pitäisi niinku toimia siinä. Tonne pitäisi muuten joku vanerilevy kehittää tuohon taakse. Olisi vähän turvallisempaa. Valo sytty. Toivottavasti se siitä... Mikä täällä pärisee? Jostain kuuluu pärinä. Yhtään en tiedä mistä. Ei siellä mitään ole päällä. Joo. Täytyy tota... Toivoo, että tää lähtee tästä tulille. Kyllä sen pitäisi lähteä tulille, se on vaan vähän hidas. No niin. Nyt sieltä alkaa kuulkaas tulee kahvia. Tässä on muuten näitä pastilleja. Joku tota... Nää on tämän muotoisia pastilleja, niin tota... Oli käynyt tälleen.
kuulemma, mä luvin uutisen, että tota, kun pastillit on tällaisia, niin tota, mä näytän sen teille. Pastillit on tällaisia, nämä mynttonit. Eiks tää tarkenna nyt tänne? Häh? Ei. Niin, poliisit oli ottanut putkaa ja selvittänyt huumepillerien arvotusta. Siis mynttonit on tämän muotoisia. Sitten mä en tiedä sitten, onks tää urbaania legendaa vai netistä kuultua keidaa. Mut sitten tota, oli kuulunut tällainenkin juttu, että mynttoni olisi sitten toimittanut sinne kuulemma ämpärillisen tällaisia pillereitä. Et siitä. Mut en tiedä pitääkö paikkansa, mut toisaalta en kyllä yhtään ihmettelisi. Hän kyllä yhtään ihmetteli, että semmoista. Jees, näin se menee. Nyt mä löysin muuten tällaisen tuolta lahjoituslaarista ja sitten mä löysin tällaisen johdon, mulle lahjoitettiin tänne. Nyt mulla pitäisi muistikortti toimia täällä. Millähän mä sen pääsisin testaamaan? Mä nimittäin... Mä ajattelin nimittäin tässä... Onkohan mulla mitään hyvää? Tossa olisi oikeesti muuten hyvää. Kasettia siis. Kasettia tosta. Tosta tommonen kasetti koneeseen. Ripataan se. Tää on vanhaa. Mä en edes tiedä miltä vuodelta tää on, mutta tääkin alkaa olemaan jo aika vanha kasetti. Tungetaan se kasetti koneeseen ja kelataan alkuun ja aletaan rippailemaan. Kello on nyt 17.57. Jos tää video näkyy 18 jälkeen, niin sit toi muistikortin lukija toimii. Siis tämä tässä näin.